Koneistuskeskuksella tapahtuu lastuava työstö, jota ohjataan numeerisesti. Numeerisella ohjauksella tapahtuvasta koneistuksesta käytetään lyhennelmää CNC-koneistus. Koneistuskeskus on tarkoitettu kotelo- ja levymäisille kappaleille. Myös pyöreät muodot voidaan koneistaa. Lastuava työstö voi tapahtua koneistuskeskuksissa monilla työstötavoilla, esimerkiksi jyrsintänä, porauksena, kierteytyksenä ja avarruksena. Olennaista on kuitenkin, että pyörivät työkalut suorittavat työstön, toisin kuin NC-sorvauksessa, jossa kappale tekee pyörivää liikettä.